vaan kaikille! Täällä on Arnanka! Ja tää olisi meidän, tai mun, ensimmäinen single player läpipelu meidän Tapolia mun uudelle kanavalle. Parhaat kaverit pelaa. Ja joo. Mä päätin aloittaa mun ensimmäisen vidisarjan niin tällaisella Superi Mario. Super Mario Galaxy! Woohoo! Ei vittu, Mario ei sanonut kakkosta. Onks tää sittenkin ykkönen, mitä me joo. Sinne vaan, nyt mentiin. Eikä joo, tosiaan, jos ette oo meidän siitä jännästä esittelyvideosta tajunnut, niin joo. Tapoli ja mun uusi kanava, molemmat ladataan tälle samalle kanavalle videoa. Ja pelataan yksin ja pelataan kahdestaan ja jotain muitakin parhaita kavereita saattaa ilmestyä jossain videoissa, sitä ei koskaan tiedä. Mun patterit on lopussa. Hyvä homma. Hyvä. Tänne mikä? Arnanka. No. Kai me vedetään vaan Arnankalla sit suoraan. Sillä vaan mennään. Wow. Siinä ois mun jättipää. Yeah. Pena, yritetään nyt viimotella lakaa, vaikka sulla onkin patterit lopussa. Miten tää toimii? Tässä oli joku homma, et... Tapahdu nyt jotain. Mä oon varma, että tässä tapahtuu jotain. Ihan sama. Ihan sää. Noin Start to the player. Niin pelataan nyt niin kauan, kunnes patterit loppuu, tai... Jos tää loppuu niinku 2 minuutin päässä, niin sit mä voin vaan hakea uudet patterit. Mutta vittu heti. Hei. Joo. Vittu oikeesti, come on. Heti patterit lopussa. Tää rupee lagailee jo. Joo. Siitä aikaa, kun mä pelasin viimeksi Super Mario Galaxy. Kattokaa nyt. Se on mun nunchukkai. Se ei oo kai mun nunchukki, se taitaa olla vaan tää Wiimote, joka lakailee. Me ei vielä näköjään voida spin jumppaa, mutta kuka nyt mitään Sims-putten tarvit. Point! Joo, grab, kyllä. Nom. Äänet on vähän kovalla. Toivottavasti ne ei oo tossa videolla liian kovalla. Koska sit rupee vituttaa. Tai no ei se nyt paljon haittaa, jos eka video täytyy uudestaan kuvaa, mut... me ei mennä tonne piippuun, vaan me mennään tänne. Joo, okei. Mikäs se siellä puskassa makoilee? Oh yeah. Ei mennä heti ensimmäisessä videossa jonnekin seksivitseen. Mitä? 3x? Onks te joku PlayStation luma? Auto pieni heppu vaikutti hämmentyneeltä. Oliko hän kadonnut? Tai joo. Sitten hän pyöri Marion pään päällä ja pölli hänen hatun. Ja sitten hän kaivautui Marion aivoihin. Ja niin Mario rupesi kiiltämään. Ja niin Mario pyöri. That thing fell from the sky. No, eikä. Maan läpihän se tuli. Miksen mun... No joo. Hei, can you practice? No en. Wow, Mario. It's me, Mario. Joo nyt. Mä en pelaa huonosti, tää mun Wiimote. Kohta tää pitää kyllä mennä hakemaan uudet patterit. Onneksi meillä on uusia patterit. Mikäs se siinä? Oliko tämä tuon hepun... Voi vittu, mun Wiimotesta muuten tulee ääniä. Voinko mä jotenkin ottaa ne pois? Mä en halua, että siitä tulee ääniä. Rumpleikin voi ottaa pois. Terve vaan. Morjens. Welcome, Mario. No, tervetuloa vaan sinullekin, sienimies. Mitäs täällä? Mitä vittua? Sieltä vaan vittu tuli tollanen. Mä voin liikkua. Joo. Mikäs?
Mikäs se siellä Bowserhan se siellä siellä vähän jymistelee. Onko se jotain sanottavaa? Se on hirviö. No ei, se on kyllä Bowser. Mitä? Sitten Sky is Falling. No ei nyt ihan, mutta tarpeeksi lähellä. Missä on laiva? Meressä yleensä. You're too late, man. Ei vittu, toi Peach on tuolla kädessä. Ois niin vitun hauska, jos Bowser yrittäis yhtäkkiä jännittää liikaa vahingossa murskais Peachin, sit se vaan säikähtäis. Ui vittu, mitä mä just tein. Käsi on ihan perässä sille, oh no. Ja sit lopputekstit vaan rollaa alas sille, oh. Mä maksoin tässä pelissä 60 ja tää kesti 5 minuuttia. Okei. Ihan hyvä peli. Olen liian iso tälle pienelle planeetalle. Ansaitsen. En mä rupea. Pidä hauskaa tyhmien sieniesi kanssa. Onko se joku sienirasisti, kun haukut sieniä tyhmiksi, hä? Luuleeko se olevassa joku Master Race? Et sä voi haukkuu sieniä tolle. Mario! Vois tän alkupaskan jälkeen vaihtaa nää patterit? Joo, tiedetään. Joo. Nyt tää nunchukki lopetti kokonaan toimimisen. Mario. Onks sul kaikki kunnossa? Jos mä nopea yritän reconnectata. No niin, Mario sä oot taas kunnossa. Sinun täytyy pelastaa prinsessa Persikka. No, mä haluankin vähän koskea hänen persikkaan. Sieltä nää seksivitsit tulee tulemaan. Kato, kun ei oo huumoria muuten, niin pitää tehdä tollasia. Mario, where did the monster come from? Mikähän ääni näille pitäis tehdä nää? Sellaisia. He took your princess to the center of the universe. Joo. Masterluma. Ahaa. Tällainen mestari meisseli. Mutta Mario, sinun täytyy... sinulla on muita asioita huolehdittava. Ja me lumat voimme auttaa vähän myös. Hui saatana, se vaan vittu... Se uhras itsensä, että se voi auttaa Mario. Vittu, nämä Mario-pelit on radikaaleja. Sinne meni! Ja niin Mario löi savaruuteen ja se kuoli hapen puutteeseen. Sky Station Galaxy! PV Piranhas Temper Tantrum. Itse se tuntuu kivalta taas pelata tätä Super Mario Galaxy. Mä kyllä... Nää grafiikat jotenkin näytti ennen paremmilta nyt kun katsoo aika pikselinen peli. Kai se oli kun mä olin vasta ala-asteikäinen, niin mä olin silleen wow, niissä on parhaat grafiikat. Sitten kun katsoo jotain tietokonetta, niin joo. We don't got no shit on computer. Mikä siinä? Over here. Anteeksi, mä oon niin pahoillani. I'm going to transform into a launch star. Älä uhraa ittees! Ei! Hei, mä en halua vielä mennä tonne, mä haluan tutkia. Mitäs se täällä? Read. Hello, I'm out helping some friends right now. Yoshi! Ui saatana! Quick time event. Yeah! Coins. Young money, cash money. Siis tänne päin. Ui saatana, vaan tuhosin ton vitun kehon kokonaan. Ja se vaan litistyi. Sen kaikki loot murtuu yhdellä kerralla ja kaikki niinku sisäelimetkin vaan niinku menee jonnekin. Mario sinä vitun raakalainen. Wow! MLG Gaming! Super shortcut! Kuole nyt. Ei, mikäs tämä kolikko on? No, jos mä oikein muistan, tässä oli jotain jättikolikoita kerättävänä. Oi sieniä! Ihan vitu huumeessa. Mikäs tää? Mä en tosiaan muista tästä ollenkaan mitään. You transformed
Hui, sateenkaari Mario. Onks tää nyt niinku homo? Homovitsit. Tulkaa meidän parhaat kaverit pelaa kanavalle. Täällä on yksi vitu nurpo, joka tekee paskoja vitsejä. No niin, tapetaan itsemme! Mä en oikeastaan uskalla tappaa itseäsi, koska mä en tiedä mitä tapahtuu. Voisi tapahtua jotain. Nani! MLG Gaming! Yeah! Fatse Mario. Ja taas itsemurha. Lennetään! No, mä oon kyllä itse asiassa ainoa, joka lensi, mutta... Jee! Kolikoita, joita mä en tarvitse. Ehkä tässä mapissa ei ollut vielä sitä oikeastaan mä taisin nähdäkin sen tuolla jo. Mut jokaisessa mapissa taisi olla yksi jättikolikko, joka pitää kerää. Ja sit myöhemmin tulee sellaisia vihreitä tähtejä, joita pitää kerää. Niin kattoo nyt, jos jaksaa kerää ne kaikki. Ja tuolla, onks tää sellainen kyssärimerkki vai? Joo, toi on tollanen tähtikolikko! Ei, mä en halua kuolla, ei vittu! Eikä, ei noin. Ei noin. Se ei toimi noin, että hypätään mustaan aukkoon. Joo. Turpa kiinni, me tiedetään. Jos ei tässä jaksossa, niin ainakin seuraavassa jaksossa niin tulee olemaan patterit täynnä. Ai vittu tää musiikki. Ei! Ei meidän kuolla! No niin tästä vedetään vaan, että se tulee ja... Siis vedetään hirveä backflip. Ai! No niin, ja. Sait komeetta medaljongin. Joo. Kerää näitä, niin tapahtuu jotain. Ja pyöritään itsemme tähteen. Ei, kuinka tää me vent? You spin my head, baby go round. Okei, mikäs tähtisieni se tässä? Aivan. Joo, kyllä. Onks täällä jotain? Täällä oli jotain. Jotenkin, mulla on joku muisto, täällä on joku vanappi. Varmana. No niin. Kyllä mä vielä muistan jotain. No niin, lennetään munan päälle. Ai! Onks tää nyt joku... Joo, en mene pornovitseihin. Ähää. Yleensä kasvit ei kasva munista, mutta... Mario Lore on hieno lore. Miten tää voitettiin edes? Täytyis vaan tehdä tällä. Kyllä. Tuu tänne, mä haluan perse! Hei! Just väistit. Ahaa. Siitä sait homo. Ei! No niin, jättiperse kuolee nyt. Sillä oikein tollanen... Mikä ihme punainen piste sillä on siellä? Joku sellainen jättimäinen finni siellä persessä. Oi ei! Ei! Ei. You can't do nothing to me. Oh, no niin! Sitten vielä 1, ei kun 2, ei kun 3, ei kun 4. No, ei nyt finniperse tuu tän. Niin kuoleeko se nyt tohon vai eikö ei? Se pitää jahtaa. Ei sitä pidä jahtaa, se täytyy... Strategiat! No niin! Sinne meni PV. Sinne meni Pippeli Piranha. Joo. Ja no... Ai! Ensimmäinen tähti monesta. Yeah! Sori, mä otin nörpy. Tänään meillä on juotavana Peach and Brat Fashion, eli persikka ja passioni hedelmä jogurttia. Se on ihan hyvä. Jee, saatiin kakkaa, joo. 120 koineja, kyllä. No, mikä se tämmönen planeetta on? So you're this Mario guy my little Numas won't stop blabbing about.
Am I right? Joo. Bowser. Kyllä. Nimeni on Lubba. Lubba te Bubba. By the by. I'm the head honcho of this Luma crew. Sulla on aika miehiset peksyt. Tällaiset routupeksyt. Took some real elbow grease. Okay. Too much information. Joo. True to be told, this ship is not in such hot shape. Tää ei oo mikään laiva, tää on vittu pallo. Tai kivipallo, jossa on ruori. Joo, kyllä. Hirviö varastaa kaikki voimatähdet. Tiedätkö, kaikissa peleissä pitäisi olla suomennokset, koska se olisi vaan niin hauskaa katsoa joku tämänkin pelin suomennokset. Hirviö vei voimatähdet ja nyt hän aikoo tuhota koko universumin. Mestari Luma. Special someone got kidnapped new. No hei vittu, mä olisin laittanut tähän ei. Mut ei, kun mulla annetaan vaan that's right ja yes. That's right, yes. Otetaan vaan yes. Yeah, joo, ei. And we need to follow our ship. Elikkä siis I'd be willing to make the ship your very own for a bit. That's fair and safe. No. That's alright. Vittu. Alright, it's a deal. Okay, gang, let's bang, gang, bang, ba-dee-ba-dee-ba-doo-dee-ba-dee-ba-doo. Huis, saatana. Huis, helvetti. Iso räjähdys se, joka teki kaikki universumit ja galaksit. Niin. Big Bang tapahtui. Lumpa's crew rebuilt the spaceship to look just like Mario. No, okei. Okay. Hyvä homma. Spaceship. Ei hitsi, tää on hauskaa. Miten tää tyyppi oppi olemaan niin hauska, hä? Mäkin haluan olla näin hauska. Feel free to explore Starship Mario, or take the helm if you're ready to ship out. Okei, no tässä 3 minuuttia aikaa, niin kello olisi 2, joo. Että olisi ollut 20 minaa, mutta... Vedetään tätä nyt vähän tässä näin, joo. Täällä on hattu ja moiluma. Onko sulla jotain sanottavaa? No, ei kun on sillä jotain. Mitäs? No, perkkele! Ei kun mä en halua hyppiä, no niin. Joo, moro. Mä oon liian yksinäinen mihinkään kaveri, että se voi heiluttaa sen viimotea täällä mulla. Mennään nyt vetää 1 tähti vielä. Ja sit lopetetaan. Ei sinun haittaa, jos video menee vähän yli 20 minuuttia. No niin, nyt Mario lentää. Helvetti, oho. Yeah! Me kuollaan! Mistä noi vitun valot tuli? Mistä toi rainbow-homma tuli? Se vaan tuli niinku sit ruohosta. Ja nyt mun täytyy niistää, joten joo. Katso, jos mä muistan mutettaa ton mun niistäyksiä, jos sen, niin olen hyvin pahoillani. So, tämä on maailmakartta. Kyllä. Joo. Luppa nyt pääkiin. Mene ihailemaan sun isoa peppua ja housuja. Onks täällä? Täällä on siis vielä 1 tähti. Mennään sitten tekemään täältä tää tähti. Joo, kyllä, moro. Eikä mitä enemmän tähtiä meillä on, sitä pidemmäksi me päästään tässä pelissä. Just perus. Storming the Sky Fleet. Kuulostaa Ebiniltä, mutta ei varmaan ole. Aivan, tää on tää mappi. Mitähän tästä tulee, kun mä en enää ollenkaan muista, missä nämä kaikki kolikot on ja... Tai se komeettomedali ja... Sit myöhemmin, kun pitää kerätä noit vitun vihreitä tähtiä. Mä muuten pääsen tästä. Kama. Mä pääsen tästä. No niin, en tiedä oliko toi shortcutti vai ei.
Katsotaan. Vun-uppi, se on mun. Vun-uppi, joo. Siitä sä saat. Haama change-oppi. No, joo. Starbittejä. Täällä on vielä tää yksi. Katsotaas. Voi helvetti oikeesti. Mitä? Miksi ei toi yletty? Get me out of here, there must be a key somewhere. Aha. Missäs tämä avain voisi olla? Jätäis mun tuhota kaikki change-opit? Perkele. Näin. No niin. Vanha kunnon avainmies. Sit vaan... Näin. Tähti loppui. Tähti loppui, kyllä. Nyt voin itse murhata itseni, että pääset tekemään lisää lumia, tekemään itsemurhia. No niin. Saanko mä muuten kysyä, että mikä tän homman idea edes on, mikä tää on rakennettu tähän? Siis... Tällainen tuolla on sisällä pyöriviä rataksia ja... Tuolta tulee bullet billejä jostain syystä, mutta... miksi? Why? Why is that a thing that is happening right here? Täytyy just tänne mennä. Kyllä. No niin. Pääsisinköhän mä jotenkin cheatattua itteni ton... Mitä? Eikö tossa voi... Seinähyppä? Voi. Yeah! Mä osaan vielä parkouraa Super Mario Galaxyssa. Ei. Goddammit. Super Mario Galaxy-pelit on kyllä niinku ihan helvetin hyvin. Varmaan mun lemppari Wii-pelejä ainakin. Mulla on joku mielikuva, että täällä olisi se koin. Ei. In here. Mä en oikein tiennyt. Tossa on Vun-uppi. Mennään tänne. Okei, no täällä on vaan lisää Vun-uppi minipeli perseilyä, mutta... Yeah! Vertehuud, ät kataketos, drugs. Se on kyllä hauskaa, kun te näette tän, minne mä oikein osoitan, niin... Dadi. Sinne vaan pyöritään sinne. Ja... Paneeleita. Kysymysmerkkipaneeleita. Super... Tossa on muuten Miksi mä koko ajan sanon niitä Vunupeks? Niinku... Mun pitää nyt kirjoittaa se tähän silleen... Miten mä sen sanon? Silleen... Kaksois V-U-N. Vun-up. En tiedä miksi mä sanon sitä koko ajan silleen... Mitä? Shadow the Hedgehog! Ei kun siis Mario. Shadow the Mario. Mitä vittu? Ei! Shadow the Mario. Mitä vittu? Shadow the Mario. Shadow the Human. Shadow the Plumber. Joo. Tää on niinku vaan mulle hauskaa, mutta te varmaan vaan katsotte sitä ruutua sille, että mitä vittua tää Jannu selittää. Missä helvetissä se medali onkin oikeesti? No ei ainakaan tonne, kun ei tonne pääse. Tossa on tähti. No, missähän helvetissä se medali on? Ei, tapahtuuko tässä jotain hauskaa? Ei. Paskapeli. No. Medali, missä vitussa sä oot? Come on. Missä se on? Toka tähtiä mä en enää tiedä missä se medali on. Kuinka huono voi olla pelaa? No kai mun pitää se offscreenissä sitten yrittää löytää. Mähän vedän tän pelin satarossa. Ai! Älä! Pelastin itteni. Haista homma bonsai pil. Papparapa. Ellei tästä tähdessä... Ehkä tästä tähdessä ei ollut komeetta medalia. Mun mielestä jokaisessa tähdessä kyllä on medali. Katsotaan. Jee, hatusta tuli lumaa jostain syystä, mitä väliä.
Yes. Kolikko ja muu. Fältähuud, young money, cash money. Joo, mä tiedän, mulle kerrottiin jo, että kaveri voi tulla huitomaan mun kanssa viimotea, että saadaan lisää tähtipalasia, mutta ei kiitos. Hyvä. Tai siis tää musiikkikin on täällä. Noniin, okei. Yhdessä hommassa on yksi medali. Joo, okei, joo. Hyvä. No hei, jätetään tää tähän. Pääseekö me jotenkin takaisin Mario-maailmaan? Kyllä pääsen, jes. No hei. Joo, aivan, mä voin ampua näitä. Turpaa vaan. Oh god. Se tykkää kivusta. Mitä vittua, Mario? Come on. Häh? Mitä? Mennäs nuolemaan ton pyllyä mun hatulla. Joo, nyt on itsemurhan aika. Moikka! Dark Souls, voi vittu. Mitä? Ei.